Moikka! Mä oon seurakuntapuutarhuri Elina ja ajattelin näyttää teille vähän meidän kasveja ja meidän hoitovaihtoehtoja. Mehän yritetään täällä hautausmaalla nyt pörjäisiä pelastaa omalta osaltamme, perhosia, kaikenlaisia mesipistiäisiä. Ja sitten me yritetään säästää rahaa, koska nurmikon hoito on kaiken kallein vaihtoehto. Ja sitten toisekseen nurmikko on autiomaa, josta ei oikein kelleen mitään hyötyä. Niin yritetään paljon kasveja käyttää ja nurmikon sijaan apilaa ja niittypukkia. Ja tehdä oma osamme niin pitkälti kuin pystymme tämän monimuotoisuuden ja pörjäisten ja ylipäätään niin kuin luonnon auttamiseksi, kun me ollaan siitä riippuvaisia. Kesähoidoissa meillä on 5 lajia täällä vanhalla puolella, jota kierrätetään. Eli 5 vuoden päästä tähän haudalle tulee taas tämmöinen aurinko tai puistoliisa. Tämä on myös uudella puolella vaihtoehto. Sitten samettiruusu on molemmilla puolilla käytössä. Jos meillä on pientä samettiruusua, niitä istutetaan 5 ja tämmöistä isompaa istutetaan 3 astiaan. Mukulabegoniasta tämä tummalehtinen mokka on käytössä vain vanhalla puolella. Se ei kestä uuden puolen pahteisia paikkoja. Sitten meillä verenpisara. Kovasti sitä joutuu nyppimään. Ja se on käytössä vain vanhalla puolella. Se ei ole myöskään mikään kovan auringon kasvi. Ja top hat begonia sanotaan maisemapegoniaksi. Niin tämä on myöskin molemmilla puolilla käytössä. Ja kesähoidohan saa 9 vuodeksi tai 5 vuodeksi.